Mä oon vuosi sitten julkaissut videon mun ystävän onnettomuus, jossa käytiin läpi, kun mun ystävä Joonas joutui tosi pahaan onnettomuuteen. Nyt onnettomuudesta on kulunut vähän vajaa 2 vuotta, niin nyt on aika päivittää teidät, että mitä Joonakselle nykyään kuuluu. Ja me tultiin Joonaksen kanssa kuntosalille, koska äijä on vieläkin iltapäivää. Salihärkä. Täällä ollaan nyt, meillä on aivan uskomaton reeni eessä ja tää on yksi tämmönen kuntoutuksellinen etappi tässä. Joka viikko yleensä käydään mun avustajan kanssa täällä salilla ja pyritään vaan niinku pitää jätkästä hyvää huolta ja ihan älytöntä kehitystähän tässä on tullut. Me ollaan nyt ehkä about, mitä mä sanoisin, ehkä nyt vähän vajaa vuosi salilla ja niinku, että aloitettiin aika semmosesta tosi niinku pienen intensiteetin hommista, mutta kyllä nyt niinku mennään katsomaan mitä tapahtuu. Let's go! Joonaksella sujuu toi rullaus jo yllättävän hyvin, koska silloin aikaisemmassa videossa vuosi sitten niihin aikoihin Joonas kertoi, että se oli päässyt ensimmäistä kertaa rullaamaan niin kuin semmosella käsiin, koska sä olit pitkään semmosessa sähköpyörätuolissa, niin rullaisi onnistuu. Täällä on kuule tämmöset niinku hanskat ja on pikkusen sähköavustusta, mutta nyt se on alkanut viime viikkoina niin sujumaan aika hyvin. Me käytiin vetämässä semmonen hyvän tekeväisyystapahtuma, jolla kerätään rahaa nimenomaan selkäydinvammojen tutkimukseen. Ja siihen osallistuu 350 000 juoksijaa ympäri maailmaa. 173 maasta muistaakseni. Ja vedettiin tässä nopeasti Veetun kanssa sitten, kun tästä tapahtumasta käytiin vähän tarkempaa keskustelua sitten järjestäjätahon kanssa, niin pistettiin pystyyn tuohon Jyväskylään semmonen pienimuotoinen sivutapahtuma. Ja kyllä mä sanoisin, että siellä oli varmaan ainakin 15-20 osallistujaa ja meikän tiimikin keräsi aika hyvän summan rahaa sinne. Me oltiin yhdessä keräämässä 700 melkein. Ja yhteensä maailmanlaajuisesti toi Wings for Life Run keräsi 9,2 miljoonaa euroa. Niin, miljoonaa. Jos sillä rahalla ei saada vähän Joonasta kohta tutkittua silleen, että Joonas lähtee jo kävelemään, niin on se No nimenomaan, kyllä, ehdottomasti. Ja niin kuin, että koko ajan tutkimus kehittyy ja kaikki kävi sitä eteenpäin, niin se on tosi tärkeää. Toi oli hieno juttu ja voi olla, että isoja juttuja on tulevaisuudessa edessä. Mut hei, nyt mennään reenaamaan. Ja muuta kuin ylös. Ja sit takaisin. Joo, tällä ekalla liikkeellä yleensä ollaan aloitettu tämmöisellä kepillä, että saadaan pikkusen rintarankaa auki. Pyörätuolissa tulee aika paljon oltua tälleen kyyryssä, niin tää on tosi tärkeä juttu, että saadaan liikkuvuutta sinne niveliin. Ne ei pääse ihan kuitenkaan normaalilla tavalla liikkuun. Niin. Moro, mä oon Atte ja Joonaksen avustaja ja tässä on sponsorijuoma Joonakselle. Kama. Näin se toimii. Ja miten Red Bull liittyy tähän hommaan on se, että Red Bull oli pääsponsorina kautta järjestäjänä tuossa Wings for Life-tapahtumassa. Ja nekin muisti Joonasta, kun Joonas kertoi, että se haluaa tälle Jyväskylässä järjestää oma eventin, niin sieltä tulikin 6 lavaa Red Bullia. Paljasta kaikille, ne on kaikki siellä. Kauheessa pärinöissä. Noniin ja nyt fokus. Noniin, tää menee aina tämmöiseksi. Siitä näette. Me ei huijata, tää on 2 kiloa. Kato, näytäpä sitä. Joo. Se on siinä, kyllä. Sairas. On se härkä. Näin. Kyllä Juho Kauppinen olisi ylpeä. Ensi kerralla vetään ilman paitaa. Tiesittekö muuten, että mä oon tuonut Juho Kauppisen tähän kuntosalimaailmaan? Te tiedätte, miten intohimoinen kaveri se on, mikä aikoinaan 2019 aloitettiin. Tähän tulee pari Juhon parasta klippiä. Metriä sekunnissa. Aina valmis! Kerro Jilli vähän tosta sun paijasta, se on niin maukas. Tää on erään somevaikuttajan kanadalaisen Reese Kettler, shout out bro. Hienoa kontsaa selkäydinvammaisena elämästä ja launchas vaatebrändin ja totta kai kun mä näin sen, niin oli pakko tilata huppari ja on kyllä viimeisen päälle.
kiva vähän palloilla. Mähän on aikoinaan ollut semmonen keskitason lentopallopelaaja. Tuntuu aika kivalta päästä vähän pallottelun makuun, eli shoutout kaikille mun coachille, jos näette tänne vielä, se ihan lyönti sieltä löytyy. Mitäs sitten tehdään? Kunnon jalkapäivä, niin tehdään vähän loitontajia. Täällä olisi toi jalkaprässikin olisi mahdollinen, mutta me ollaan Aten kanssa siihen kerran siirrytty ja siinä meinas käydä hassusti sekä avustettavalle että avustajalle, niin ei ole Atte sitten viittinyt enää mua siihen siirtää, mutta kyllä äijä vieläkin halvaantuneena painaa isommilla painoilla jalkaprasseja, mitä minä ja Kauppi. Nimenomaan, ja aika moni muukin tosta meidän kaveriporukasta, jos katsotte. Chicken wingsit. Niin, chicken, ihan oikeesti. Tehkää joskus jalkoja. Ne jalat sieltä vaan liikkuu. Sä oot treenannut oikeesti tässä se loukkaantumisen jälkeen treeniä ja kuntoutusta. Siis enemmän kuin meidän kaveriporukasta yksikään on treenannut. Musta olisi tullut paljon lahjakkaampi lentopalloilija, jos mä olisin treenannut samalla tavalla aikaisemminkin, sanotaan näin. Nyt tehdään semmoista, mitä meikä ei ikinä tee, mutta mitä meikän pitäisi tehdä, eli venyttelyä. Tärkeetä. Täytyy tunnustaa, että itselläkin jäi vähän vähemmälle aikoinaan tää venyttely, mutta kyllä pitää suositella kaikille. Ja muutenkin tämmöisessä kuntoutuksessa hirveän tärkeää, että kun jalat ei liiku niin paljon, niin saadaan vähän venytystä sinne. Alright, ja Joonaksen tukikohta on palattu puntilta. Oli kyllä kova treeni, Oli kyllä äijä painaa kuin pikku tiikeri. Sen minkä kerkes siltä huutelulta, mutta semmoista se on. Pitää olla, ei saa olla niin vakavaa. Jep, mutta tämän videon ideana tosiaan se, että me käydään tekemään se hyvän tekeväisyysjuoksu, mihin tulee varmaan pätkiä tästä. Video loppuun selviää kuinka pitkälle Joonas pääsi rullaamaan tuolla pyörätuolella. Ja nyt on vähän samanlainen keissi kuin silloin vuosi sitten, että päivitetään teille vähän minkälaisia tunnelmia Joonaksella on ja miten on kuntoutuminen edistynyt ja kaikkea fiiliksiä ja fiksua sanomista. Ja mennäänkö asiaan? Mennään asiaan. Peke laittoi, että moi, en pääsekään, koska lähdin palauttaa sitä venettä porukoille. Ja nyt on täällä keskellä järveä bensa loppu. Oikein. Ja sitten kaikista parasta on se, että sillä on vaan yksi aira. Joo, Tampereellahan mä silloin olin ja siitä sitten aika nopeasti sen videon kuvauksen jälkeen niin mä siirryin takaisin Jyväskylään, mistä mä oon kotosi. Ja sitten jäin oottelemaan tämmöistä asumispaikkaa, että mulla oli vähän niinku haettu jo tämmönen palveluasuminen, eli kämppä, missä mä pystyn niinku asumaan, mutta missä mä saan sitten niinku tarvittavan avun. Ihan heti mä en tänne vielä päässyt, että mä jouduin olemaan sitten sairaalassa kuitenkin vielä vähän lisää vuodeosastolla semmoisen 2 kuukautta varmaan. Siinä sitten samalla kanssa se kuntoutus onneksi kyllä jatkuu, että vaikka mä sinne sairaalaan jäin, niin se oli loistavaa meininkiä, että shoutout myös sinne Kyllön fysio- ja toimintaterapeutille. Siellä oli meillä hauskaa kuitenkin ja vaikka sen sairaalaympäristö vähän ankea olikin, niin hyvää treeniä saatiin ja mentiin paljon eteenpäin. Silloin treenattiin tosi paljon niin kuin kävelyä ja seisalla olemista ja se fokus oli niin kuin siinä. Se on mielenkiintoista huomata, että aika monilla selkäydinvammautuneilla, kellä niin kuin jalat alkaa niin kuin toimimaan siinä alussa. Niiden täys fokus on siinä, että ne niin kuin kävelee ja haluaa päästä kävelemään. Mutta sitten kun jossain vaiheessa ehkä tajusin, että se on aika vaikeaa, niin sitten se fokus muuttuu ehkä ja se ei ole kovin kestävä ajattelu, että sä mietit, että okei, nyt mun pitää jossain vaiheessa kävellä. Ja niin mullekin kävi, että se meni vähän sit siihen, että varsinkin jos vertaa vaikka mennään nykyhetkeen sen osalta, niin mä mietin paljon enemmän vaikka sitä, että miten mä pystyn kelaamaan pyörätuolilla tai miten mä pystyn niin olemaan mahdollisimman itsenäinen. Niin jos nyt
lähtee siitä, että mikä on vaikka muuttunut aika paljon, niin ehkä toi. Mutta tosiaan silloin pääsin tämän 2 kuukauden jälkeen sitten asumaan palveluasumisyksikköön tähän Jyväskylään sitten ja on nyt siinä vuoden ja noin 3 kuukautta ollut. Ja tää on ollut aika kiva, kun on päässyt niinku tällaiseen normielämään kiinni ja niinku saanut arkea. Mutta sitten kun mä tosiaan tänne muutin, niin sitä ajattelisi, että se on niinku kivaa ja hyvä juttu, että nyt päästään niinku asumaan omaan kämppään ja niin monet niinku varmasti mun kavereistakin ja lähipiiristäkin saattoi ajatella, mutta se oli itse asiassa aika vaikeeta. Se on ollut silleen ehkä niinku vaikeinta aikaa mulle sit se niin, kevää. Henkisesti. Liitytty vaan tiimiin, siihen hengessä mukaan. No niin, täällä sitten ollaan kauniissa Jyväskylän rantaraitilla Wings for Life World Runissa ja meitä on täällä ihan hyvä porukka tässä näin, lähdetään kohta painamaan. Katsotaan miten pitkälle päästään, se nähdään kohta. Mut jengi ei tiedä, että mikä on Wings for Life, niin kerro Joonas, mikä se on? Juoksutapahtuma, jolla kerätään rahaa selkäydinvammojen tutkimukseen ja hoitoon ja kuntoutukseen maailmanlaajuinen. Tää on itse asiassa maailman suurin juoksutapahtuma. Niin. Miettikää, kaikkialla maailmassa kaikki lähtee juoksemaan samaan aikaan kello 14. Kyllä, meillä on itse asiassa 5 minuuttia aikaa, niin pitää lähteä varmaan valmistautumaan. 5, 4, 3, 2, 1. Tähän on myös törmännyt tuolla, niin kun on nähnyt ja kuullut muilta samassa tilanteessa olevilta, että se oli aika vaikeaa, koska sairaalassa sulla on se niin kuin tukiverkosto siinä ympärillä ja sit sä niin kuin oikeastaan ettei mitään muuta kuin treenaat ja safkat tulee tiettyyn aikaan ja kaikki tulee silleen niin kuin hyvin. Mutta sitten kun sä muutat omaan kämppään, niin sitten se kaikki muuttuukin, että sulla ei olekaan koko ajan sitä treeniä ja ei ole koko ajan ihmisiä ympärillä. Aika paljon ajatuksia tulee päähän, kun pitää niitä niin kuin itse miettiä. Se kevät meni aika lailla siinä, että tottu siihen omaan arkeen ja elämään. Kuntoutuksen osalta kanssa niin täällä jatkuu tosi intensiivinen kuntoutus silloin ja vaikka tänne niin sitten muutinkin, niin kyllä niin joka päivä oli jotain ja parhaimmillaan oli niin 2 kertaa päivässä. Se oli tietysti siinä siltäkin osin aika rankkaa, että koko ajan oli kuntoutusta ja mentiin ja vaikka se oli tosi kiva, että sitä oli, mutta kyllä silloin vuosi sitten keväällä niin oli aika raskasta. Mutta sitten oikeastaan se muutos, minkä niin tajus sitten ehkä viime kesänä silloin, niin oli se, että on tässä paljon muutakin kuin se kuntoutus tässä elämässä. Vammautumisen jälkeen, että sitten kun pääsi pikkuhiljaa tekemään reissuja ja ympäri Suomea näkee kavereita, ja silleen aika normaalillakin tavalla, että se onneksi järjestyi, mikä oli hienoa. Ja pääsi sitten tolla tavalla kiinni vähän uudella tavalla tähän uuteen tilanteeseen. Niin se oli myös tosi kiva. Et siinä ehkä tuli semmoinen tajuuminen, että hei, että aika kivoja juttuja voi myös tehdä. Äijä oli vaan ollut siihen asti vaan silleen, että nyt pitää päästä kävelemään ja kuntoutus. Just näin. Sitten tajusin, että tässä voi, että pitää muistaa myös nauttia elämästä ja kaikista jutuista. Mitkä on ollut semmosia kivoimpia juttuja, mitkä on jäänyt eniten mieleen ton onnettomuuden jälkeen, mitä olet tehnyt? Kyllä mä sanoisin, että se kesä oli kokonaisuudessaan aika jees. Täytyy myös huomauttaa, että vielä silloinkin niin oli aika tämmönen henkinen prosessi aika isosti vielä käynnissä, että siinä oli myös sekin puoli, mutta se, että pääsi tekemään vaikka jotain lyhyitä mökkireissuja ja käymään kavereiden mökeillä, tekemään samanlaisia juttuja. Muistan silloin keväällä oli yhden mun hyvä ystävän synttärit, jonne mä mietin, että meenkö ja Siinä oli aika iso kynnys mennä sinne. Ja minkä takia oli iso kynnys mennä? No joo, siinä tullaan ehkä kans siihen isoon teemaan sitten, mikä mulla oli viime vuonna läsnä, että kaikki tämmöiset asiat, mitä mä olin aikaisemmin tehnyt, niin kynnys lähtee uudella tavalla osallistumaan niihin, niin se oli tosi iso. Että se vähän ahisti ja tuli semmoisia fiiliksiä, että miten sinne sitten, miten ihmiset suhtautuu ja millaista se on, kun ei voinut tietää. Se oli ehkä kans aika vaikeeta. Mutta sitten oikeastaan aina kun on lähtenyt johonkin, niin sitten on tajunnut sen jälkeen, että oli tosi hyvä päätös mennä sinne. Ja varmaan ainakin se ero, että ei voi lähteä silleen tälleen Joo, se ei ole niin helppoa ja toikin, kun mä oon ollut ihan samanlainen aikaisemmin, että mä oon vaan lähtenyt. Että ei ole tarvinnut kuin kävellä juna-asemalle muutama 100 metriä ja sitten ollaan oltu menossa, niin nyt ei ihan pystykään. Että tarvii apua ja muuta. Se vaatii hirveästi suunnittelua ja semmoista ja se tietenkin tuo haasteita ja näin. Niin se oli tosi iso semmoinen totuttelemisen paikka myös viime vuonna.
Mutta tosi kiva juttuja kyllä niin kuin tapahtui sitten, kun lähti vaan menee, että kävi meidän ainejärjestön vuosijuhlilla, mutta pyydettiin sinne pitämään puheen ja se tietysti jännitti aika paljon, mutta kokemuksena se oli kyllä ihan loistava ja niin kuin, että tämmöisiä aika hienojakin juttuja, mihin ei ehkä aikaisemmin olisi niin kuin päätynytkään. Let's go! Kohta on menty 200 metriä. Joonaksen tavoite oli ainakin 100 metriä. Niin nyt ollaan menty jo kohta tuplat. Joo, ja silloin kesällä oli muutenkin tosi kivoja juttuja, että olin ensimmäistä kertaa varmaan 15 vuoteen häissä ja se oli ensimmäinen niin kuin mun kaveri, joka meni naimisiin ja se oli kyllä upea päivä ja se, että sinne pääsi osallistumaan, niin kyllä se jäi tosi niin kuin hienosti mulle mieleen ja mun tyttöystävä valmistui, siellä oli kiva olla mukana ja niin kuin paljon tämmöisiä niin kuin hyviä juttuja, kivoja tapahtumia. Myös tänä vuonna sitten niitä on kanssa ollut. Että oikeastaan sitten, jos mennään tämän vuoden puolelle, niin sitten jonkun verran on niinku kärsinyt, niinku, että on ollut kipeänä ja on ollut erilaisia infektioita, mitkä sitten niinku on ehkä siellä sairaalaympäristössä niinku hoidettu sille ehkä nopeammin ja niistä ei oikeastaan tarvinnut miettiä, mutta sitten ne on ollut semmoinen osa tätä kuntoutumista kanssa, että ne on ehkä sitten vienyt vähän sitä mielialaa alemmas ja niiden takia on joutunut skippaamaan niinku kivojakin tapahtumia, mutta Mä muistan silloin, kun sulla oli paljon niitä, niin sä et hirveästi jaksanut hengailla, mikä on ihan ymmärrettävää ja se on tolleen, että se vie helposti sitä yleisfiilistäkin sitten kyllä. Niin kuin alaspäin. Jep, joo, nämä on niinku monia niistä asioista, mitä tullut vasta nyt oikeastaan ajateltua, kun on pitempään ollut just niinku vaikka pyörätuolissa ja niinku, että selkäydynvammaan kuuluu paljon kaikkea semmoista, mitä ei niinku näe ulospäin. Ja niistä on niinku ollut kiva jutella just niinku vertaisten kanssa ja että okei, että mulla on samanlaista ja näin. Että semmosia asioita niin on joutunut kans miettimään ja sillä tavalla, että muistakaa, että jos joku on pyörätuolissa, niin se ei välttämättä tarkoita pelkästään sitä, että se vaan istuu siinä. Että siellä saattaa olla kaiken näköisiä juttuja siellä taustalla. Aika on mennyt vasta 10 minuuttia. Ollaan menty ehkä 250 metriä. Tää on ehkä 5. kerta, kun mä oon ulkona tällä pyörätuolilla. Aika rankkaa. Muut on ehkä tuolla jossain kilometrin päässä jo, mutta mä koitan pysyä tässä rantaraitilla, että mä en tipu tonne järveen ja mennään eteenpäin. Hyvä meininki. Joo, ja sitten yksi asia kans, mistä ehkä viime kerralla ei välttämättä ollut puhetta, niin just kaikki tämmöiset lääketieteelliset apuvälineet, että kun tähän selkäydinvammaan liittyy esimerkiksi semmoista lihasjäykkyyttä ja spastisuutta, joka mulla ainakin aiheuttaa tosi paljon semmoista niinku ongelmaa arkisissa jutuissa, niin tohon sitten laitettiin silloin jo Tampereella, niin mulle sitten leikkauksella laitettiin semmonen jääkiekon kokoinen laite tonne niinku kehon sisään ja sitten se syöttää mulle sellaista spastisuutta vähentävää lääkettä tonne selkäytimeen. Se on kyllä siisti juttu ja se on auttanut mua kyllä tosi paljon. Ja se oli hieno juttu, että sen sai noin nopeasti, niin sitten niinku se on auttanut. Se on hienoa, että paljon on tullut kyllä kehitystä niinku henkisellä että fyysisellä puolella niinku kuntoutuksen suhteen. Sitten mä haluan, että me Joonaksen kanssa kerrotaan teille vinkkejä, että mitä silloin, jos on niin kuin tosi paha olla, oli sulla onnettomuutta tai mielenterveysongelmia tai parisuhteessa eroa tai muuta, niin meidän semmosia juttuja, että mitä me ollaan tehty silloin, kun on niin kuin ihan sikapaha olla, koska mä voin kuvitella, missä kelloissa äijäkin on ollut, mitkä on semmosia niin kuin key pointsia niille, ketkä on nyt vaikka tosi kurjassa paikassa tai tilanteessa. Haluatko sä aloittaa tällä? No mä voin aloittaa, koska mäkin oon ollut vähän erilaisissa tilanteissa, mutta kanssa ollut silleen, että niinku, ollut ihan pohjalla, aivan rikki. Niin nämä on aika kliseisiä, mutta aika on ykkönen. Sitten ihan niinku terapia, mä kerroin viime videossakin, että mä oon käynyt terapiassa ja mä käyn vielä tänä päivänäkin, niin se auttaa tosi paljon. Sitten mikä itsellä ehkä semmosena yksittäisenä isoimpana on silleen, että jos on mielellä tosi pahaa olla, niin sitten mä oon urheilu ja tehnyt oikein semmosia rääkkitreenejä,
että jos on tosi paha olla niin kuin henkisesti, niin tekee fyysisesti niin rankan treenin, että sulle tulee fyysisesti ihan kamala olo, niin silloin se henkinen tavallaan paine niin kuin helpottaa. Ja sitten mikä mulla hankaloitti silloin, kun mulla oli tosi paha olla, niin mä en saanut nukuttua ollenkaan. Ja uni oli tosi huono, niin se niin kuin boostasi sitä huonoa oloa entisestään. Eli silloin, kun sulla on tosi paha olla, niin kannattaa keskittyä, syö kunnolla, nukuu hyvin ja koita urheilla. Että vaikka noi on niinku perusjuttuja, niin ne on ihan sikaa tärkeitä, mutta ne voi olla myös sikaa vaikeita ylläpitää, jos on semmoisessa tosi huonossa paikassa. Ja sitten musiikin kuuntelu, että semmoinen musiikki, mistä tykkää, niin se on. Että noi on mun semmoiset niinku häksit tohon. Nyt meni 500 metriä. 500 metriä ja 11 minuuttia, että lähtee auto perään. Mulla on osittain varmasti samoja ja jos miettii, niin kun mä tartun heti tuohon musiikkiin, niin se on ollut mulle esimerkiksi aina tosi tärkeä juttu. Mä oon niin kuin harrastanut soittamista ja niin kuin musiikkia monella eri tapaa. Jo siellä teho-osastolla silloin, niin se kun sai kuulokkeet korviin ja pystyi niin kuin oikeasti kuuntelemaan vaan musiikkia ja laittoi sellaista musaa, missä pääsi niin kuin siitä tilanteesta vähän niin kuin pois, niin se on auttanut aika paljon. Ja se oli ehkä silloin mulle se ykkösjuttu ja totta kai kun näki kavereita, läheisiä, jutteli niiden kanssa. Mutta sitten nyt taas kun sanotaan vaikka silloin vuosi sitten, kun mä tänne Jyväskylään muutin, mikä oli aika rankka paikka, mä menin sitten kans niinku terapiaan puhumaan psykologille. Se ei ollut ajankohtainen mulle ennen sitä. Mä en kokenut sitä tarpeelliseksi, mutta silloin kun sitä taakkaa oli ihan liikaa, niin sitten mun oli pakko mennä ja se on ollut tosi iso apu. Siellä on kyllä päässyt käsittelemään semmoisia asioita, mitä nyt ei muuten niin kuin ehkä tulisi edes mieleen. Ja sieltä on tullut hyviä vinkkejä, just tää esimerkiksi, että pitää vaan uskaltaa lähteä paikkoihin, ettei saa jämähtää niin kuin sinne himaa. Ja vaikka se välillä niin kuin tuntuukin siltä, jos on fyysisesti, henkisesti vaikeaa, niin ei pääse edes niin kuin mihinkään, mutta se, että uskaltaa mennä ja tehdä, se on mun tilanteessa ollut hyvä, eli terapia ehdottomasti. Ja sitten ihan se, että jos niin tuntuu oikeasti, kun sä heräät aamulla, niin kuin mulla on monesti ollut, että mistään ei tule mitään, hirveät hermokivut, joku infektio päällä, niin kuin, että sä et pysty niin kuin edes tekemään oikeastaan mitään. Ihan toimintakyvyyttä. Niin sit sun pitää vaan niin kuin ajatella silleen, että okei, että ajattelee vaikka päivä kerrallaan, tai vaikka niin kuin viikko kerrallaan ja lähtee siitä sitten pienentää sitä. Eli vaikka viikko kerrallaan, jos se tuntuu pahalta, päivä kerrallaan, sitten vaikka niin kuin tunti kerrallaan, niin kuin hetki kerrallaan pikkuhiljaa silleen, että okei, että lähtisikö tämä kuume tästä nyt laskea ja tuntuisiko, niin kuin, että mitä mä voisin tehdä siinä hetkessä, että se menisi paremmaksi. Että tekee silleen niin kuin pilkkoo sen pieneksi se ajanjakso ja aika tekee myös aika paljon. Kyllä, ja paljon. Tuohon vielä, mikä hyvä pointti sulla tulikin, minkä mä unohin kokonaan, niin yleisesti, mikä liittyy sen terapiaan, niin vaikka ei kävisi psykologilla ja tälleen, niin jos sua koulukiusataan tai on ihan mitä tahansa niin murheita mielen päällä, niin on ihan sikaa tärkeää, että sä puhut niistä, koska suomalaiset on aika semmosia, varsinkin miehet, että ne ei uskalla puhua mistään tai tässä on hyvä esimerkki siitä. Tunteita ja tälleen, niin se, että sä edes avaa, tai niinku, että ei sua voi kukaan ei voi jeesata sua, kukaan ei voi ymmärtää sua, jos sit sä puhuu niinku sun asioista ja mitkä painaa sun mieltä, niin se puhuminen on sikaa tärkeää ja just ehkä se, että aika monesti mä huomaan, että jotkut ihmiset, just nuoret tai muut, niin ne stressaa tosi paljon jostain jutuista niiden oman pään sisällä. Ja sit kun ne kertoo siitä jollekin toiselle hyvälle kaverille tai vanhemmalle tai läheiselle, niin ne huomaakin, että aika usein niiden omat ongelmat, niin ne on ollut siellä niiden päässä vähän isompia, mitä ne on sitten niinku oikeesti, että sä saat siihen vähän semmoista perspektiiviä. Toi on tärkeä pointti. Siinä yleensä käy niin, että sitten kun niitä alkaa kelailemaan omassa päässä, niin ne paisuu ja sitten joku ns. Vähän niin kuin, ei nyt mitättömämpi, mutta pienempi asia alkaa tuntua ihan ylitse pääsemättömältä ja näin, niin pitää puhua. Itse olen elänyt tässä varmaan sen 25 vuotta ennen tätä onnettomuutta silleen, että ei hirveästi ole ehkä tullut puhuttua asioista muuta kuin silloin, kun asiat on jo mennyt ihan perseelleen. Niin nyt kun on oppinut sen ja sitten kun on tietää, että pääsee
tasaisin väliä ja vähän juttelee psykologille. Niin se on tärkeää. Kaikkien mun mielestä tulisi mennä psykologille, vaikka ei hirveästi olisi ongelmia. Mäkin olen sitä mieltä, varsinkin musta tuntuu, että monet niin kuin aikuiset sanotaan, että vielä vanhemmat 5-40 suomalaiset ukot, niin ne on niin silleen, että siellä painaa jotkut lapsuuden traumat tai jotkut koulukiusaamistraumat ja sitten ollaan vaan pietty niitä sisällä kuin 30 vuotta. Että kyllä se aika hyvältä tuntuu, että kun niitä käy vähän avaamassa ja siitä alkaa ymmärtää omiakin semmoisia toimintatapoja, mitä on saattanut poimia sieltä matkan varrelta, että ymmärtää vähän niitä syy-seuraussuhteita, että miksi tekee tiettyä juttuja tai miksi on sellainen kuin on tai miksi tuntuu joltain. Niin. Joo, toi on ollut mulla kans iso teema, että vaikka on ihan onnettomuuteen liittymättömiä asioita käytännössä, niin niitä on oppinut ymmärtää ja mä oon kyllä henkisesti ainakin mun mielestä kasvanut aika paljon tässä prosessin kautta, mutta myös silleen, että on ymmärtänyt, että miksi mä vaikka toimin tälleen. Sitten aina välillä tulee semmoisia hetkiä, että tajuaa, että oho, että olinpas mä aika mulkku tuossa tilanteessa ollut ja miksi mä oon oikeasti niin kuin vaikka myöhästellyt niin kuin, ja ollut sillä tavalla tiedostamatta joku epäkunnioittava. Nämä on esimerkkejä niistä asioista, mitä on vaikka vähän kelannut. Mutta joo, se on, menkää terapiaan. Jep. Vielä mennään vaan. Keli tuotti. Seurakin on hyvä. Seuraan kohdalla. Käytiin tuossa vähän matkalla jätski keskellä. Käytiin jäljet siitä, niin jaksaa painaa. Sitten mun mielestä jännä, minkä Joonas on huomannut ja minkä mäkin olen huomannut mun omassa elämässä on se, että sulle silloin ihan loukkaantumisen alussa, niin ne semmoiset tosi pienetkin jutut, mitkä on niinku jollekin toiselle tosi pieniä, niin niillä oli hullu positiivinen vaikutus niinku suhun. Pienet jutut, mitkä meillä on joka päivä, niin kuin meille muille saattaa olla itsestäänselvyys, niin ne voi olla jollekin toiselle ihan sikaa isoja juttuja, niin kannattaa olla sen takia kiitollinen. Ja sitten toinen, mitä mä oon huomannut, että mitä paremmin sulla tavallaan menee, niin sitä pienemmät jutut sua ärsyttää, että kannattaa vähän niin kuin nyt ottaa semmoinen objektiivinen katse siihen omaan päivittäiseen meininkiin, että kyllä, se menee just noin niin kuin sanoit, että ihminen suhteuttaa se oma hyvinvoinnin siihen omaan tilanteeseen. Että niin kuin silloin aikanaan niin tollaset niin kuin ihan basic jutut, mutta tosi isot jutut sit periaatteessa sen kuntoutuksen kannalta ne oli tosi siistejä ja ihan tosi isoja juttuja. Mutta se ei niinku kestä, se on vaikeaa niinku pitää yllä ja olla koko ajan kiitollinen. Eihän totta kai huonoja päiviä tulee, mutta kyllä mä oon ruvennut tai oon huomannut sen tässä, kun on kuntoutunut ja niinku pystyy tekemään asioita silleen jo ihan ok normitavalla, niin sitten sellaiset niinku aika pienetkin asiat välillä ärsyttää. Tähän täytyy lisätä kans, toi tuli mieleen tässä, kun ajankohtaisesta aiheesta puhutaan ja tuolla Lähi-idässäkin niinku soditaan ja varsinkin se, että mä muutenkin vähän ihmettelen niitä ihmisiä, jotka matkustaa vaikka Dubaihin, joka on niin kuin aika semmoinen arveluttava kohde. Ja sitten kun ne on siellä ja nyt sinne niin kuin, esimerkiksi Iran hyökkäsi sinne, niin sitten tulee viestejä, että vitsi mun loma meni pilalle tämän takia. Niin täytyy nyt vaan niin tähän... Sun loma meni pilalle, sotaa oikeasti. Niin se on jo vähän... soditaan jossain muualla. Se on vähän isompi juttu niin. kuin sun lomaa. Että toi on niinku extreme esimerkki siitä, että jos sulla on asiat tosi hyvin ja sä näet vaan sen niinku meiningin, että noin mulla menee hyvin ja sitten katsotaan vähän niinku sitä itteensä mietitään liikaa, niin toi on hyvä esimerkki siitä. Mutta ylipäänsä se on huomannut ja niinku varmasti olisi itselläkin ja kaikilla varmaan niinku sellaista oppimista siinä, että sitten mulla on ainakin auttanut se välillä, että jos mulla on ollut asiat vähän niinku mun mielestä huonosti, niin sitten mä oon kuitenkin nähnyt esimerkiksi siellä kuntoutuksessa ihmisiä, joilla asiat on vielä huonommin. Ja asiat voisi olla tosi paljon huonommin. Se, että mihin vaikka mä olisin voinut joutua silleen niillä alkuennusteilla, niin sitten tommosen tajuaminen, niin se aina tuo vähän niinku palauttaa maanpinnalle. Kyllä. Ja huumori auttaa kanssa. Joo, huumori auttaa. Musta tuntuu, että mun tällainen niinku humoristinen luonne, niin se on auttanut tosi paljon kaikessa. Että ehkä silloin jossain vaiheessa se saattoi mennä niinku ihan hiveenin yli, mutta se auttaa. Pitää osata nauraa itselleen ja sitten kun on vähän vaikeeta, niin naureskelee vähän sille omalle meiningille. Ja tämän niinku huumorilla pääsee tosi pitkälle. Mutta
viime videossa me käytiin jo vähän läpi, mutta silloin se onnettomuus oli niin tuore, niin sä et vielä osannut oikein sanoa, mikä on ihan ymmärrettävää, mutta mitkä on nyt äijällä semmosia tulevaisuuden suunnitelmia? Onko niitä muodostunut nyt? No on muodostunut ehdottomasti, että nyt kun on ollut aikaa miettiä niitä ja no ihan ensimmäisenä mulla on nyt muutto tässä tulossa ihan kohta. Mä muutan vähän samanlaiseen palveluasumisyksikköön, mutta joka on pikkusen pienempi ja joka jossain vaiheessa mahdollistaisi ehkä mun siirtymisen vähän vähemmän tuettuun palveluasumiseen, missä sitten pitäisi niinku ehkä haastaa itsensä vähän enemmän ja laittaa se toimintakyky sillä tavalla koetukselle, niin se nyt on tässä tuloillaan. Voi olla, että menossa eteenpäin. Kyllä, voi olla, että videon julkaisemisen jälkeen niin ei olla enää tällä terassilla heittämässä läppää, mutta se on yksi iso juttu, mikä oli hienoa, että se järjestyi. Toisena tietysti sit mä oon ollut kova reissaamaan, niin mä haluaisin matkustella jossain vaiheessa, ekana ehkä Suomen sisällä. Se on jo osittain toteutunut viime vuonnakin, mutta semmonen niinku ulkomaanmatkailu niin ehdottomasti. Ylipäänsä ehkä se niinku, miten on muuttunut se niinku tulevaisuuteen katsominen, että ei mieti vaikka sitä kävelyä koko ajan, mikä on hirveän kuormittavaa niin kuin kuntoutuksen osalta, vaan se, että pystyy elämään mahdollisimman itsenäistä elämää. Et se on niin kuin, siihen oikeastaan tälläkin hetkellä mun kaikki kuntoutuminen tähtää ja kaikki asiat, mitä tuolla tehdään. You just got caught. Kovaa. Me mentiin 1,11 kilsaa. 34 minuuttia. Tavoite oli, ei ollut tavoitetta, kilometri olisi ollut hyvä saada, mutta ylitettiin. Erittäin kovaa. No niin, auto sai kiinni tässä vaiheessa. Painettiin vähän yli kilometri. On ylpeä itsestäni kyllä omasta panoksesta. Oli siistiä painaa tämän vuoden kilpailu ja niin ensi vuonna pistetään vielä isompi tapahtuma pystyyn. Ja tää oli hyvä juttu. Pojat painaa tuolla vielä toisella puolella järveä. Saa nähdä, ne varmaan vetää jonkun maratonin vielä. Ei se auto on niitä ainakaan vielä saanut kiinni. Mitä muita tulevaisuuden suunnitelmia? Nyt on ainakin kivaa käykää seuraamassa Joonaksen somea ja ne on linkitetty tähän, koska on ollut kiva, että nyt kun Joonas on paremmassa kunnossa, niin sä oot jaksanut myös tehdä enemmän kontsaa. Kyllä. Niin pääsee sitä kauttakin seuraamaan sun elämää ja meidän edes kiinnostaa. Siellä on vähemmän asiatonta materiaalia mun elämästä, niin menkää katsomaan ja pyrin postaamaan sinne aktiivisesti ja tuoda esille tätä pyörätuolielämää ehdottomasti. Ja yksi iso asia tietysti on se, että uuden urheilulajin löytäminen ja talvella kilpaillut talviolympialaiset ja oikeastaan talviparalympialaiset niin herätti musta vähän intoa tuohon lasketteluhommaan. Sä tiedät, että me ollaan laskettu 10 vuotta Laajavuorossa kimpassa. Niin se voi olla, että mut nähdään vielä jossain kohti lumella sitten jollain tällaisella semmoisella kelkalla. Kyllä. Mä näin Laajavuorossa oli just niin se siellä on, että ihan mahdollista laittaa toteutukseen tänä talvena. Se voi olla, että sieltä löytyy urheilulaji ehdottomasti. No niin, me ollaan nyt puhuttu tässä jo aika pitkään. Tää on ollut todella hyvä keskustelu ja tästä mennään eteenpäin isosti. Mä sanoisin vielä niin kuin ihan kaikille tälleen elämän kokemuksella, että huumorilla pääsee aika pitkälle. Älkää valittako pikkuasioista, laittakaa asiat perspektiiviin ja mikäli teistä tuntuu pahalta, niin hakekaa apua. Vielä tähän loppuun, niin menkää ehdottomasti seuraamaan meidän somea ja siellä me tehdään paljon yhdessä julkaisuja, tulee hienoja juttuja sinne ja nyt kun mua ei enää hirveästi jännitä toi julkisesti puhuminen tämän yhden keikan jälkeen, niin saa pyytää. Ehdottomasti. Eli puhekeikkoja olisi tarjolla. Tämmönen nopea mainostus tähän, että sanoppa nyt, jos siellä on joku, joka haluaa sut inspiraatio puhekeikalla, niin mistä sua otetaan yhteyttä? Onko se sähköposti? Kyllä, muuhun voi ottaa sähköpostilla yhteyttä, laitetaan yhteystiedot tähän videoyhteyteen vaikka vielä. Instagramissa voi laittaa viestiä, voi laittaa kirjeen tai voi laittaa vaikka savumerkeillä, jos siltä tuntuu. Kyllä, kaikkialla saa ottaa yhteyttä. Alright. Mennään sillä. Nice. Paina tykkäys videolle ja iso respekti Joonakselle, että avaat näin henkilökohtaisesti omaa elämää ja tilannetta, niin sen perusteella antakaa kaikki tykkäys, koska tälle ei uskalla moni muu tehdä. Respect, moro. Let's go.